kävelevänä on saanut vähän huonon maineen, vaikka se teoriassa on paljon planeettavaihteistoa paremman välityssuhteen antava keksintö. Käytännössä tämän vaihteen ongelmana on huonosti suunniteltu laakerointi. Kartiorulla laakerit on pettänyt tai tullut väljäksi, jolloin siihen tulee niin paljon klappia, että takuulla jumittaa. Vaihdoin nuo laakerit ja simmasin niitä sen verran tiukoiksi, että eiköhän tällä hyrskytellä pidemmän päälle. Välityssuhde tosiaan tällä värkillä on noin 56 moottorin kierrosta yhtä tätä navan kierrosta kohden. Syksyllä tämän sai irti otettua, mutta talvisaikaan kun asentelee, niin pitää koittaa ottaa lumesta kaikki mahdollinen hyöty ja ilo irti. Sitäpä siinä sitten, kun taputtelit sopivaksi tuota rampiksi, niin sitä pitkin sen sai takaisin helposti.